Uhka vai mahdollisuus? Uuden musiikin iltavuoron perjantai toiveshowssa on tapana aina ottaa yksi hämmentävä kappale esiin, joka on tämän viikon aikana tullut. Syystä tai toisesta hämmentävä biisi, jota ei ole vielä uskallettu soittaa, mutta näin perjantaina saattaa sille mahdollisuus langeta ja te hyvät kuulijat, te päätätte, että joko biisi soi tai ei. Yksi soittaja, joka soittaa numeroon 0914828822, päättää, onko seuraava kappale uhka vai mahdollisuus. Kyseessä on siis vasta alkava punkkibändi ja nimi on Maalaisliitto ja heidän kappaleensa on hyvinkin poliittissävytteinen sen nimeltään Kokoomus perkele. Ja tätä kappaletta me mietimme yhdessä, että soitetaanko vai eikö. Ja hienon saatekirjeen nämä Maalaisliiton kaverit ovat saaneet myöskin aikaiseksi tuohon levynsä kylkeen. Johannes kirjoittaa tässä saatekirjassa, että arvon herrat kautta rouvat Yle X radiokanavan edustajat. Tässä olisi Maalaisliitto-nimisen yhtyeen ensimmäinen single tulevalta toivottavasti Horonkylä 8 levyltä. Koska kyse on punk-pumpusta, on kaikki hataralla pohjalla asiaan kuuluvasti tehdään kun tehdään. Kappaleita on yksi. Sen nimi on Kokoomus perkele. Alun perin sinkulla oli 2 kipaletta, mutta toinen oli niin surkea, että se otettiin pois. Jos kappale soi radiossa, veloitamme siitä euro 30 senttiä per soittokerta, koska työstä tai toisesta emme kuulu teosta, voitte maksaa suoraan yritykseni tilille. Ja sitten täällä on vielä tilinumerot perässä. Mahtavaa. Jos haluat, että tuemme tällaista nuorta punkrockia ja meluisaa musiikkia, niin ei muuta kuin soittoa tänne 0914828822 ja kerro, että joko tämä kappale on uhka vai mahdollisuus. Hyvää iltaa. Kukas siellä? Juuso. Terve Juuso. Miltäs toi Maalaisliitto kuulosti noin näytteen perusteella? Se kuulosti erittäin punkkaavalta. Niin, mutta onko se sinun kategoriassasi ja arvomaailmassa hyvä asia? No kyllä se nyt kuulosti aivan mahdolliselta. Ainakin tuon saatekirjeen perusteella. Niin, eli väittäisit, että tämä on mahdollisuus? Kyllä. Eli haluat, että me soitamme Maalaisliiton kappaleen Kokoomus perkele? Kyllä. Your wish is our command. Uhka vai mahdollisuus?
sulla piritaan sitä rahaa muuten nyt, että tää maksoi €30 tän kappaleen. Ei, meillä ei ole yhtään käteistä. Niin, mulla on 70 senttiä. Eli meidän pitäisi varmaan nyt tässä vaiheessa laittaa pois ennen kuin tulee oikeasti sitten jotain ongelmia, koska meidän palkoilla nyt ei kannata. Eli Maalaisliitto, sori, että me voida soittaa ihan loppuun saakka tätä hienoa kappaletta Kokoomus perkele, joka oli uhka ja mahdollisuus elementti-osiossamme tässä perjantai-toive-showssa. Se koettiin siis mahdollisuudeksi tällaista räminää tehdä. Kun tulee mieleen tällainen rääväsuinen bändi 90-luvulta kuin Shitter Limited, ja olisi soitettu jossain niinku kaivossa tai jossain viemärissä, joku olisi sitä viemärin seinää sitten äänit nauhoittanut. Jotain sellainen fiilis tossa. Mutta tämä bändi on hieno siitä, että heillä ei ole kitarista. Heillä on banjonsoittaja. Ai.